Kato, tein pojalle Federer-tason harjoitusvälineet ikäiseksi. Ja on valinnanvapaus. Poika saa itse valita ja sitten pistetään koko perheen tuki lajin taakse. Onko se nyt ihan varma, että nämä riittää? Totta. Pitäisiköhän mun kuitenkin porata ne golfpallot kanssa? No nimittäin hirmu rahoja, mitä siellä Grand Slamissa golfareille maksetaan. Kaupallisessa yhteistyössä. Ukko.fi. Ukko on rampannut vieraissa jo vuositolkulla. Sitten se onnistui vielä avioerossa keppottelemaan juristiavustuksella meidän yhteisen omaisuuden itselle. Mutta osaan sen minäkin. Tuomari määräsi telkkarin ukolle. Mutta kaukosäätimestä tästä ei puhuttu mitään. Terve! Alkaisi tuota rahaa tulla ovista ja ikkunasta, niin ajattelin tulla kyselemään vähän lisätietoja noista teidän tileistä. Selvä. Meiltä löytyy yritystilejä niin pienen kuin isommankin yrityksen tarpeesi. Ei tässä kehtaa mitään firmaa laittaa pystyyn, kun tulee vielä semmoinen palaava ulostus. Anteeksi, mutta nyt en tainnut ymmärtää. Eikö sitä palvelua saa enää suomen kielellä? No saa, mutta mikä se palava uloste on? Hyi! Minä sanoin ulostus, en missään nimessä uloste. Tätä me on virkkanut. No me on virkkanut kaikille, ketkä on jaksanut minua kuunnella, että ei enää tänä päivänä saa isoissa instituuteissa palvelua suomen kielellä. Katos, burn out. Se on suomennettuna palaa ulos, eli palava ulostus. Ja se iskee yrittäjiin tänä päivänä ja sitä mie en halu. Sitä mie en halu missään nimessä. Kuka sitä nyt haluaisi? Mut jos mennään näihin tiliasioihin, niin ihan perustilit. Säästötili, asuntosäästötili. Sitten yhteiskäyttötili, jos on perhettä. Tietenkin kannattaa miettiä rahastoja, koska tänä päivänä korot on mitä on. No mutta tilin palvelut, me kyllä voidaan räätälöidä aivan täysin teidän tarpeenne mukaan. Tuota. Ensinnäkin, kuinka paljon sitä rahaa sinne tilille niin kuin mahtuu? Mitä? Onko sulla kuulossa vikkaa? Kuinka paljon sitä rahaa sinne tilille mahtuu? Kuulossani ei ole mitään vikaa, kiitos. Voitte puhua aivan normaalisti ja hyvä herra. Kyllä teidän rahat sinne tilille varmasti mahtuvat. No eihän minä vielä tiedä, kuinka paljon sitä rahaa sinne tilille on tulossa. Olisi se todella noloa avata aivan liian pieni tili. Pari olut. Tämä onkin. Tahdon alkaa riehua, kun pitää pidättää pierua. Tahdon alkaa riehua, kun pitää pidättää pierua. Tahdon alkaa riehua, kun pitää pidättää pierua. Nyt ala riehua, kun pitää pidättää pierua! Ei tarvi enää riehua, en pidätä pierua. Jaahas! Oka kulla kakat housussa ja tunnelma nousussa! Hei! Kiinteä omaisuus on muka täysmääräisesti miehen. Kyllähän tää irti lähti. Ihan se kun ripäs. Voi nyt sitten uusi
kurva. Mä sitten istu ilman reunusta sen. Työ ees niinku luotettava pankki, kun tässä kävin miettimään, kun ette tunnu tietävä, että kuinka paljon sitä rahaa sinne teidän tileille mahtuu. Kyllähän me nyt tiedetään sentilleen paljon meidän tileillä on rahaa. Siis tili kasvaa. Sitähän mukaan, kun te talletatte sinne rahaa. Kasvaa? Ai, että minulle käytte lisää siipeä tuonne rakentamaan, kun rahaa alkaa tulla. Hei, eikä se kuule ole vähän liian hidasta hommaa. Menee vielä hyvät bisnekset sivuun suun, kun ei mahu rahat tilille. Kyllä teidän rahat sinne tilille mahtuvat. Katsokaa, tuotte rahat tänne pankkiin. Me viemme ne holviin. Holvista ne ladataan pittiavaruuteen. Pittiavaruus näkyy täällä näytöllä. Ja sinne mahtuu miljardeja ja miljardeja euroja. Entäs dollarit? Ja dollareita. Puntia, jenejä, ruplia, kruunuja, kaikki mahtuvat. Aivan varmasti. Kuulet, tämä kuulostaa vähän omituiselta. Katsoppas, kun minulla on täällä dollari. Ja sitten minulla on myös kato, 200 euroa. Ja, niin huomaat hyvin, että nämä ovat täysin eri kokoiset, kun tarkemmin katselin. Tehäpä kuule niin. Mie avaa sen tilin tänne teille. Ja sovitaan, että se minun tilin koko on tämä siuhuone. Joo. Joo. Joo, joo. Väitätkö pikkasen? Älä liiku, älä liiku. Kyllä, kyllä, kyllä. Mitä? Siis onks sulla jotain sanomista mun musavalinnasta? Naapuri Akka kävi valittaa. Muksut ei saa nukuttua. Pienimmäinen se pelkää. Joo. Siis oota se ihan vitun raffit sanat pikkunaperalle. Joo, siis ymmärrän ihan. Mut ei mitään hätää. Mulla on tuolla tosi stykee kama. Heavy IPA Napa C-kasetilla löytyy Pope Studiolla nauhoitettu vuoden 96. Pistä P-puolelta soimaan. On nimittäin lapsiystävälliset Nallekarruteuraksi! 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 Oikeus määräsi, että mun pitää palauttaa tämä ukon ostava kauppakassi takas hänelle. Vielä tankki täynnä. Iiva, määritellä, että mitä täynnä. Kehtoisivat vielä pyytää leimalla. Tässä on leima. Ja tossa on leima. Tossa on leima ja leima ja tossa on sulle leima! Tossa on sulle jumalauta leimoja! Joo, tämä on oikein kiva. Tänne mahtuu dollareita. Semmonen 10 miljoonaa ketyysti ja 200 eurosia semmonen 230 miljoonaa euroa oikeemmin. Hyvin. Kyllä ne rahat on sinne holviin vietävän. Vaikka turvallisuussyistä. Elä hyppääjä.
tällä kylällä on kuin näppiniilo, joka varastelloo, ja eikä se miulta mitään kehtaa pölli. Ollaan kato kaljakavereita ja on yhden kaljan sille velkoon, niin sehän pöllisi vähän niinku iteltä. Ei se niin hölömö kuitenkaan oo. Niitä rahoja ei voi nostaa automaatista, jos niitä ei ole tallennettu tänne pittiavaruuteen. No ei miulla oo mikään kiire mihinkään suuntaan. Ja aina me voi rimpautella siulle. Siihen se oot palveluammatissa. Tehdään kuule nyt niin, että minä laitan tämän dollarin tähän näin poikimaan. Siinä on. Ja näin. Hei. Odottakaa ihan tämä nyt käy päänsä. Mikäs mies te oikein kuvittelette olevan? Minäkö? Minä olen kevytyrittäjä. Mitä oluita löytyy? No meillähän löytyy hanasta 4 erilaista laakeria, paria tummaa. Pullosta löytyy sitten vähän vähemmän tummaa ja tosi tummaa. Erikoisoluita löytyy ipaa, apaa ja upoa. Ja tietenkin peilalee, syysalee, joulualee ja tammialee. Ja totta kai näitä pohjahiivaoluita, ylähiivaoluita, sivuhiivaoluita ja alahiivaoluita. Ja oma suosikkinihan on tää välilihahiivaolut. Ja Apekin laakereita löytyy 4 kappaleen pakkauksessa. Joo. No otetaan kuiva omenasiideri kuitenkin. No niin. Pistäkää jäillä vai ilman? Ilman. Aha, no niin. Se on. Kiitos. Kiitos. Nyt on ensi viikolla tulossa uusi näytös kanssa. Tuu katto ihmeessä. Joo, tosi mielellään. Kiitos. Se on semmonen homma, arvon neidot, että minäkään tulla hotellin helpotuksen puolella ja sen jälkeen voitais lähteä ihmettelemään tätä iltaa vaikka terkään. Yeah, right. Ihmeukko. Sano olevansa joku kevyt yrittäjä. Ja vievä sen mut kotiin. Turha ukko. En oo kuullutkaan mistään kevyt yrittäjyydestä. Ja kun vähän kyseli lisää, niin se ei edes tiennyt, mitä se rupee tekemään. Tuolla kylillä puhuvat, jotta Jussilla olisi kuulemma ihan oma huone rahasäilytystä varten pankissa. Kyllähän kevyt yrittäminen voittaa kevytkenkäisyyden any given Sunday. Kevyt yrittäminen mahdollistaa unelmien tavoittelun, sillä kevyt yrittäjälle vain taivas on rajana ja omat kamat pajana. Lisää infoa kevyt yrittämisestä ukko.fi-sivustolta, linkki löytyy videon alapuolelta. Mutta jotta tämä kevyt yrittäminen ei jäisi pelkiksi sanahelinäksi, niin kevyt yrittäjät on tekijöitä ja tunnettu punkaharjalainen tekijämies on Janne-Martti Kaperi. Janne on meille luvannut tässä demonstroida kevytyrittämisen hienouksia ja hän ylittää kaurapotkurilla ison sulan.